jännittynyt odotus oli täyttänyt Pohjolan valkean kaupungin, joka oli lähettänyt kutsun maailman nuorisolle saapua runsas lukuisempana kuin milloinkaan aikaisemmin jaloon Olympian kilpaan. Kaikki mahdollinen oli tehty. Mutta kun koitti avajaispäivä, päivä, jota olimme odottaneet 12 kiihkeän toivon vuotta, peittyi taivas lyijyn raskaaseen pilveen ja pieksi maata kylmin herkeämättömin vesikuuroin. Mielet pysyivät kuitenkin aurinkoisina ja värisyttävä odotuksen tunne valtasi ne 70 000 ihmistä, jotka olivat onnistuneet sisäänpääsyn itselleen hankkimaan. Mennään tuohon rahapalkintoihin siis, että se on ainoa, joka tuo tuloksia. Kyllä minä, siinä oli Tahko Piikkala myöskin. Ja minä yhdyn hänen kanssansa täysin, että ei raha tuo tuloksia. Kyllä siitä ei tule jotain muuta. Se on nimittäin urheilu, on liikuntoa. Ja yleensä nuorella pojalla, niin se on se liikunto, joka sen vie liikkeelle. Ja urheilu perustuu siihen, eikä rahaan. Suomen joukkue on kotikisoissa suurempi kuin koskaan aikaisemmin. Kolmanneksi mieslukuisin kaikista. Marssijat vaikuttavat vakavilta ja tuntevat vastuunsa niiden edessä, jotka ovat heidän valmistelujaan kaikin tavoin tukeneet. He tietävät samalla vastuksen kasvaneen entistä suuremmaksi, kilpailun muodostuvan kovemmaksi kuin koskaan ennen. Järjestelytoimikunnan puheenjohtaja Erik von Frenkel lausuu tervetuliaissanat ja pyytää tasavallan presidenttiä avaamaan kisat. Herra tasavallan presidentti! Julistan nykyään 15 olympiakisat Helsingissä avatuiksi.